Mut on toivottu video ja mä teen nyt videon sitten senkin uhalla, että tässä taas on aika paljon vaan ehkä vanhan kertausta, että kun mulla ei ole mitään semmoista sisäpiiritietoa ainakaan näistä isommista asioista, mitä nyt maailmassa tapahtuu, että mä voin vaan seurata mediaa ja yrittää arvailla. Mutta sittenhän on joitakin tämmöisiä, joille pikkulinut laulaa, niin kuin Ilkka Vakkuri, tämmöinen tubettaja, sitä mä oon tai häntä seurannut. Hänellä on vähän toinen ehkä se ideologia kuin minulla ja maailmankatsomus, mutta kuitenkin hänellä on tietoa ja ne on mielenkiintoisia sikäli ne hänen videonsa ja hän on asiallinen esiintyjä. Mä en tosiaan ole tehnyt tässä video senkään takia, että tässä on ollut vähän muita kiireitä. Isälleni 97-vuotiaalle isälleni sattui pieni haaveri ja hän on nyt jo kuukauden ollut sairaalahoidossa ja mä oon häntä käynyt joka päivä katsomassa. Hän on kyllä hyvä kuntoinen ja sitä on hoitajat kiitellyt, että kun hänellä on esimerkiksi lihaksia niin, että hän voi siinä auttaa, kun häntä käännellään, ettei tarvitse ihan häntä velttona nostella, vaan hän pystyy ponnistelemaan ja myötä vaikuttamaan siihen sitten, kun asentoa vaihdetaan. No joo, ja niin joo, tästä tulee nyt tästä isäni kohtalosta tai mieleen vaan tämä, että kun tosiaan mä uskon, että hän kyllä vielä tästä kuntoutuu, mutta kauaa ei enää ole keskuudessamme näitä edellisen sodan veteraaneja. Ja onko nyt sitten tilausta uudelle veteraanipolvelle, kun kohta viimeisetkin on kuollut, niin tarvitaan taas uudet veteraanit, uudet sotainvaliidit, uudet sankarivainajat, joiden haavoja sitten hoidellaan ehkä ja traumoja seuraavat 70-80 vuotta. Että onko tämä semmoinen sykli historiassa, että on tämmöinen pitkä diplomatian kausi ja ihmiset pitkästyy ja semmoinen pitkä rauhan aika ja diplomatian vaihehan oli silloin 1800-luku melkein niin kuin vuosisata jostain Wienin kongressista sitten ensimmäisen maailmansodan syttymiseen ja on kerrottu, että ihmiset olisi aivan hyppi seinille silloin, että kiva, nyt tulee sota, että oli hirveästi tämmöistä intomia, että nuoret halusi rintamalle, että sinne ei tarvinnut ketään pakottaa ja nyt on tämmöinen sama ilmiö, tämmöinen hyvin, hyvin kevytmielinen suhtautuminen sotaan, niin kuin se olisi vaan jotakin. Tätä seurataan niin kuin jotain jääkiekko-ottelua suurin piirtein, että hyvä, me voitetaan. Ja nyt tästä Natosta on joku innostunut, että tämähän on nyt vaan ihan sitten semmoinen riemumarssia vaan Venäjälle, että nyt Venäjä kerta kaikkiaan nitistetään, että on unohdettu kaikki tämä, mistä meille nyt voisi kertoa vaikka Napoleon tai Hitler, että vaikka se Venäjä on ehkä vähän alikehittynyt ja Venäjän sodan käynti ei ole ehkä sitä, mitä lännempänä voisi, tai ainakin ennen on ollut tehokkaampaa siis, mutta heillä on tämä massataktiikka, että sillä valtavalla massalla he sitten lopulta kuitenkin perivät sen voiton. Ihmishenki ei ole kovin kallis siellä ja väkeä riittää ja on kova kurja. Sinne on vaan mentävä, kun käsketään. Ja, että nyt tietenkin voidaan kysyä, että kun tätä on kestänyt Suomella, tämä Suomen menestystarinahan kesti parisataa vuotta, että me on päästy kansakuntana syntymään ylipäänsä ja ehkä
ehkä jäämme historiaan, vaikka tässä nyt ehkä tulee loppu tälle kaikelle suomalaisuusleikille, niin kuitenkin saattaa olla, että Suomi jää historian kirjoihin, että me ehdittiin, Suomi ehti kukoistaa. Ja on huomattavaa, että Suomihan on elänyt koko tämän ajan Venäjän kyljessä ja yhteydessä, siis autonomian aikana. Silloinhan vasta tämä suomalainen kansallisuusaate puhkesi kukkaan ja suomen kieli viritettiin. Sitten oli se lyhyt itsenäisyyden aika ensimmäisen maailmansodan jälkeen ja sitten taas suhteellisen hyvää aikaa oli vielä tämä kylmän sodan kausi toisen maailmansodan jälkeen jonnekin tuonne 60-luvun puoliväliin asti saattoi hyysätä tämmöisiä ehkä harhakuvitelmia sitten lopulta, että Suomi olisi itsenäinen ja että tämä suomalaisuus voisi jatkua. Ja yksi tämmöinen tekijähän siinä oli, että se suomalaisuus säilyi kaikesta huolimatta, vaikka oli raskaat sotakorvaukset, niin tämä suomalainen veri ei sekoittunut Venäjän naapurina, että ei tapahtunut tämmöistä kansanmurhaa, siis tämmöistä senkään takia ensinnäkään venäläiset eivät vieneet meidän naisiamme, ja jos olisivat vieneetkin, niin se ei olisi ollut ihan hirveä katastrofi välttämättä, koska ei nyt olisi kuitenkaan tapahtunut välttämättä mitään rotusekoitusta, jos ne raiskaajat olisi olleet sitten vaikka ihan Suomen sukuisia, niin kuin paljon on tuossa etenkin rajan pinnassa, tai ainakin ennen oli, niin tämä on mulle se tärkein asia, menee kaiken edelle tämä, että kansakunta säilyy, siis ei vaan tämmöisenä jonakin muodollisena tai jonain, että tehdään joku sopimus ihmisten välillä, vaan se on jotenkin orgaanisesti kasvanut siitä maaperästä tai jostakin rodusta, että ollaan jo alun perin ihan luonnostaan samaa porukkaa, vaikka ei vielä muodollisesti eikä virallisesti. Sitten vasta, kun ensin on tämmöinen kansa jo luonnossa, niin sen, niin kuin aikaisemmin sanoin, sille vaan rakennetaan sitten tämmöinen turvaksi valtio ja itsenäinen puolustus. Ja tästähän ollaan nyt luopumassa, tästä itsenäisestä puolustuksesta ja samalla tästä suomalaisesta etnisyydestä, että mä tuossa just eilen jossakin bussipysäkillä näin tämmöisen mainoksen Bepanthenia, älkää ostako Bepanthenia, sitä mainostettiin tämmöisellä kuvalla, missä musta mies, mustan ja miehen ja valkoisen naisen huulet yhtyivät siis suuteloon, että tätä nyt ajetaan vetoamalla tähän naisten tämmöiseen ehkä tiettyyn heikkouteen ja siitä tulee onnettomuutta sitten kyllä näille, mä en ole siitä mitenkään iloinen, mutta usein tällaiset, tämä kostautuu, jos joku liitto solmitaan sitten tavallaan tämmöisen, no joo, surullinen aihe. Mutta siis näinhän se on, että tämä tämmöinen, puhutaan lännettymisestä. Mä oon tätä sanaa itsekin käyttänyt vähän tavallaan asiattomasti, että kun ennen oli suomettumista, niin tämä lännettyminenhän ei ole mikään vastakohta suomettumiselle. Eihän silloinkaan puhuttu neuvostoliitottumisesta, kun oli tämä suomettumisen aika, että suomettuminen tarkoittaa, jos abstrahoidaan nyt tästä, että mitä se noin yleisemmin tarkoittaa. Silloin se oli nöyristelyä Neuvostoliiton edessä, mutta noin yleisesti suomettumisella mielestäni voisi ymmärtää kaikenlaista nöyristelyä, oli se sitten itään tai länteen. Ja meillä on nyt tämmöinen uusi suomettuminen, ei mikään lännettyminen, vaan suomettuminen länteen.
meneillään. Ja nyt kovasti vielä jauhetaan tästä, että pitäisi tutkia nämä Tiitisen listat ja muut. Ja hyvä, aiheellista tutkia nekin, mutta ikään kuin se olisi siellä menneisyydessä se suomettuminen, että nythän ei olla ollenkaan suomettuneita, kun ollaan vielä syvemmällä tässä suomettumisen suossa, että meitä ole enää kohta minään itsenäisenä kansakuntana, kun tehdään kaikki niin kuin jossain muualla määrättää. Mutta tähän voi tulla sitten loppu. En tiedä, olisiko tässä nyt paljon voitu voittaa jonkinlaisella toisenlaisella politiikalla, että olisi jatkettu tätä Kekkosen Paasikiven linjaa ja pyritty olemaan puolueettomia ja hyvissä väleissä venäläisten kanssa, että Suomi semmoisena saarekkeena kaiken tämän keskellä olisi sitten vielä saanut hiukkasen jatkoaikaa, mutta kai siinäkin olisi tullut sitten, siellä olisi joku semmoinen toppari, että nyt se on kerta kaikkiaan loppu, että mä voisin lukea tästä jotain juttua, minkä löysin tuolta netistä, joku tämmöisen Berlusconin, tämän italialaisen poliitikon ajatuksia siitä, kuinka tosiaan tämmöiset, no mä voisin suoraan oikeastaan lukea tuosta sitä tekstiä. Joo. Mä en mennyt siihen tekstiin, mä hyppään sitten ehkä vielä takaisinpäin, mutta mä menin nyt, kun tuli tää Berlusconi tässä esiin, että se puhui tämmöistä kahdesta demokratiakäsityksestä, siis demokratia, sehän on kaikkien huulilla, että mehän tiedämme, että Pohjois-Korea on demokraattinen, DDR oli demokraattinen, Neuvostoliitto oli demokraattinen, Pol Potin Kamputsia oli demokraattinen, että tässä on tämmöinen yksi demokratiakäsite ja sitä vastaan on ollut tai olevinaan ollut, mä kyseenalaistan tämän nyt sitten, että onko sellaista länsimaista demokratiaa olemassakaan, missä valta voisi vaihtua tällä tavalla vedettömästi ja jonkun tämmöisen, että meillä on oppositio ja sitten on hallitus ja siitä oppositiosta voikin tulla myöhemmin hallitus. Ja mä luulen, että tämä tämmöinen dialektiikka, että ollaan välillä oppositiossa ja välillä ollaan hallituksessa, ettei siinä loppujen lopuksi sitten mikään muu vaihdu muuta kuin se porukka siellä hallituksessa, mutta pysyy se joku arvopohja, siis tämä länsimaista maailmaa hallitsee nyt tämmöinen diktaattori arvopohja, jota ei kukaan nähnyt, jota ei koskaan millään vaaleilla valittu. Ja arvopohjan diktatuuri jatkuu niin kauan, kunnes tulee uusi sota, että vain sota voi muuttaa, ei tämmöinen parlamentaarinen leikki. Siis mulla alkaa mennä tää tämmöinen lapsen usko tähän niin sanottuun länsimaiseen demokratiaan, että tämä nykyinen arvopohja, sehän laskettiin silloin 1945 edellisen sodan jälkeen ja ei se ole muutettavissa muuta kuin uudella sodalla. Joo, tosiaan tämä Berlusconi kirjoitti jotenkin tai puhui tällä tavalla, että länsimaisen demokratian piirissä elää enää pieni hupeneva joukko maailman väestöstä. Myös Eurooppa on matkalla kohti itäistä totalitaristista demokratiaa. Siis otetaan mallia näistä, mitä mä tuossa luettelin, Koreasta, Neuvostoliitosta, entisestä Pol Potin Kampucheasta ja näistä, että ne on, ja Kiina, ne on vahvoja nämä totalitarismit ja demokratiat, nämä parlamentaariset demokratiat ovat heikkoja ja se on pelkkää leikkiä ja niin, no joo, siis siinä mielessä ne pyrkii kuitenkin jo nyt, se on tapahtunut, ehkä joskus on ollut sellainen aika, että se on toiminut,
etenkin jos on tämmöisiä aika pieniä yksikköjä, pieniä kansallisvaltioita, niin siellä se demokratia voisi toimia just tällä tavalla, kun se on meille tai minulle jossain jo kansakoulussa opetettu, että on tämmöinen oppositio, joka on, olisi sitten ollut tämmöinen aivan mullistava innovaatio aikoinaan, kun Euroopassakin sitä ennen aina se, joka hallitsi, niin se ei suvainnut minkäänlaista oppositiota, että ei voitu ymmärtää sitä, että joku ihminen, jolla ei ole valtaa, voi kuitenkin olla jotakin mieltä, siis eri mieltä kuin hallitsija, että yleensä tämmöinen ihminen, jos se avasi suunsa ja väitti tai olevassa ja ilmassa olevassa jotain muuta mieltä kuin hallitsija, niin hän oli kohta päätä lyhyempi. Ja että tämä olisi ollut sitten semmoinen nerokas keksintö, että tosiaan sitten joskus joku englantilaiset taikka ehkä jos Skandinavian esihistoriasta on keksitty ja kuviteltu, että olisiko ne ollut sittenkin joku viikingit, joka tämän on keksinyt, että kokoonnuttiin jollain kivillä ja asioista voitiin keskustella ja voitiin olla eri mieltä ja ehkä jonkinlainen oppositio alkoi silloin jo muodostua, että systeemi, että mutta onko se koskaan näin ollut, että onko se ollut vaan näennäistä, että ne ihmiset vaan vaihtuu siellä hallituksessa, mutta se arvopohja ei. Ilman sotaa se ei vaihdu. Et sitten vasta silloin ennen kuin kuningas sitten entinen se telotettiin ja tuli uusi kuningas ja sitten oli ehkä jotakin vähän toisenlainen, ehkä vaihtui uskonto tai jotakin, tuli uusi arvopohja. No mä luen tätä tekstiä nyt vielä. Niin tämmöinen kehitys. Niin tämä EU:n tai Euroopan tämä liittovaltiokehitys johtaa lopulta yhteen eurooppalaiseen valtioon. Samoin kuin USA:ssa, siis tämä ei nyt välttämättä kaikki peruskoon, ja mä oon vaan tästä tämän jonkun tekstin innoittamana tähän kirjoittanut ja osittain ehkä lainannut sitä, että USA:ssa demokraattinen puolue haluaa valtaa pois osavaltioilta keskushallinnolle, että tämä on, ne osoittaa siis tietä kohti tätä totalitaarista demokratiaa keskitettyä hallintoa ja paikallinen päättäminen käy vaikeammaksi ja tähän muuten tämä, niin mainitsinko mä jo tämän Ilkka Vakkurin kanavan, hän aina kutsuu leikkisästi tätä ei-epädemokraattiseksi puolueeksi, että se on sikäli perusteltu, että se on tässä länsimaisessa mielessä epädemokraattinen ja se ajaa tätä itämaista tai totalitaristista demokratia-aatetta. Että sama kehitys on sekä Yhdysvalloissa, siis tämmöinen yhdentyminen, ja kuin Euroopassakin ja että se olisi joku nyt välttämättömyyden pakko sitten, että nähdään, että länsimaiset demokratiat ovat heikkoja diktatuurien rinnalla. Ja siksi Berlusconikin ajaa vallan keskittämistä EU:ssa. Siis avoimesti myönnetään, että tämä oppositioleikki on nyt ohi, että meistäkin on tultava tämmöinen totalitarismi. Mullahan oli semmoinen video tuolla, se on poistettu, se on erikoista, kun siinä ei kyllä voinut olla mitään semmoista, tai en ymmärrä, ei puhuttu mistään niin sanotusta yleisesti tunnetuista, ehkä kielletyistä aiheista, vaan se oli semmoinen ikään kuin koulupojan esittelemä vähän, että jos mä olisin sen esittänyt jollakin kansakoulun opettajalle, niin olisin varmaan saanut kympiin, mutta nyt YouTube poisti sen, koska mä just kerroin siinä sen, mitä mulla on opetettu tästä oppositiosta ja länsimaista demokratiasta, että näin se mukaan olisi toiminut ja se olisi ratkaisut erilaista demokratiaa kuin se itämaiden despoottinen demokratia, mutta siis onkohan vaan ja mä oon ollut ehkä hiukan naivi ja todella uskonut tämän sadun, mutta kyllähän tämä nyt
tosiaan kaikki viittaa siihen, että ei mikään muutu ilman sotaa. Sitten tässä on vähän toinen aihe. Tämä Vakkurikin otti esiin tämän. Se oli hyvä pointti hänellä, kun tiede, hän sanoi, että tieteestä on tullut politiikan jatke. Että mä muistan jo koulupoikana, mulla oli semmoinen taistolainen luokkatoveri ja muistan kerran, kuljettiin koulusta yhtä matkaa kotiin päin. Mä kyselin sitten häneltä, että mitä tämä, teikö tämä jotenkin falskia, kun hän puhui tieteellisestä maailmankatsomuksesta, että kun yhtä falskia, kun siihen aikaan mainostettiin ehkä televisiossa jotakin pesuaineetta, että se on tieteellisesti testattu. Siis kun se on tieteellisesti testattu, niin se täytyy olla hyvä ja parempi kuin ne epätieteellisesti testatut tai testaamattomat, että tiede on joku tämmöinen, että tiedettä vastaan ei voi nousta. Ja jos jollakin on tieteellinen maailmankatsomus, niin se on todella vahvoilla sitten semmoisen ihmisen edessä, jolla on joku epätieteellinen, uskonnollinen tai muu maailmankatsomus. Ja tässä, siis tämä on outoa tämän tiedesanan käyttö, että tiede antaa mukaan joku varmuuden, kun tiedehän, sehän merkitsee juuri epäilemistä. Uskonto, se esittää totuuksia, mutta tiede on jatkuvaa keskustelua ja kyseenalaistamista, ja kyllähän se nyt näkee siitäkin, että mitä tieteen nimissä on esitetty tieteen tuloksina, niin nehän on osoittautunut vääräksi ja ne on korvattu uusilla tieteellisillä niin sanotulla totuuksilla, jotka taas kohta on kuumattu. Tämä on jatkuvaa keskustelua, johon periaatteessa pitäisi saada osallistua kaikkien kansalaisten, ei vaan joidenkin, jotka on muodollisesti päteviä tai jotain auktoriteetteja, ja että heidän sanansa pitäisi uskoa. Tämähän on ihan pöyristyttävää nyt sitten tämä puhe tieden vastaisuudesta, esimerkiksi näiden rokotteiden kohdalla, että ihmiset, jotka epäilee sitä, että onko niistä hyötyä vai pikemmin haittaa, niin ne ovat tieden vastaisia, koska jotkut tieteen auktoriteetit, tietyt, ei kaikki, mutta siis on ne valitut, jotka pääsevät esille, sanovat, että rokotteista on hyötyä, niin se pitäisi uskoa. Tieteestä on tullut siis tämmöinen aivan suvaitsematon uskonto, että se ei salli rinnallaan mitään muita uskontoja. Siis tämä tiedekäsitys on käännetty päälailleen, samoin kuin demokratiakäsitys. Mutta tosiaan onko se demokratiakäsitys, mistä mä puhun, tämä länsimainen tai tämä, joka tunnustaa tämän opposition, onko sellaista oikeasti sitten ollut? Sitä voidaan nyt kysyä, että joo, siis tätä ei voitu kerta kaikkiaan ymmärtää ehkä joskus menneinä aikoina, että kuinka joku voi olla eri mieltä hallitsijan kanssa. Se on ihan mahdotonta, niin kuin nousisi Jumalaa vastaan, joka on kaiken luonut, että voisi mennä sitten sanoa Jumalalle, että sinä olet väärässä. No mulla on tuostakin sananen sanottavana sitten tuosta uskonnosta erikseen. Mä en mene siihen tällä videolla. Siis nykyään kaikki oppositiomielipiteet pyritään kriminalisoimaan. Siis nykyäänkin on nyt, annetaan ymmärtää, että sä et oikeastaan saisi olla eri mieltä kuin ne, jotka ovat vallassa. Että se on rikos. Ehkä ei katkaista kaulaa, mutta kuitenkin tulee jotakin sanktioita jo pelkästään mielipiteistä. Ne ovat vihapuhetta, kaikki semmoinen, mikä kyseenalaistaa sen virallisen, siis hallituksen politiikan. Hallituksen arvostelu on vaarallista vihapuhetta, joka
jonka sanotaan sitten mahdollisesti johtavan hallitukseen kohdistuviin vihatekoihin. Siis ei sinänsä vielä näitä mielipiteitä kriminalisoida, mutta kun niillä voi olla tämmöisiä seurauksia, niin varmuuden vuoksi sitten kriminalisoidaan jo se puhe, että ja tämähän nyt tarkoittaa juuri sitä, että palataan siihen muinaiseen käytäntöön, että vain vallanpitäjillä on oikeus mielipiteeseen. Ja nyt sitten tosiaan tällä tavalla totalitaristisesti korostetaan sananvastuuta tämmöisen oletetun länsimaisen sananvapauden kustannuksella, mitä siis ei ehkä koskaan kuitenkaan ollut täydessä mitassa. Ehkä tämä on realismia, että niin kuin sanoin, että korkeintaan Suomi tällä Kekkosen Paasikiven linjalla olisi ehkä saanut muutaman 10 vuotta nyt vielä lisäaikaa. Nythän näyttää jo siltä, että ehkä tämä on viimeinen kesä, ehkä tämmöinen kesä 39 encore. Ihmiset tuntuu aika suruttomilta, että ne nauttii nyt kesästä, ehkä viimeisestä kesästä istuu terasseilla ja hurraa sitten jollakin Suomen maailmanmestaruudelle jääkiekossa, niin kuin tämä olisi sitten jotenkin merkityksellistä. Se voi tulla yllätyksenä sitten, kun se tulee se sota, mutta olisiko voitu vielä keplotella tavallaan tämmöisissä demokratia-illuusioissa vähän pitemmälle, että vai onko nyt myönnettävä se, että näin ei voida jatkaa, että meidän on täällä Suomessakin luovuttava kaikesta edes näyttelemästä mitään demokratiaa ja siirryttävä tähän despoottiseen, totalitaristiseen demokratiaan, jotta oltaisiin vahvoja sitten näitä jo valmiiksi totalitaristisia valtoja, niin kuin Kiinaa ja Venäjää vastaan. Ajatelkaa, jos ne vaikka kaksi yhdistää voimansa, ja mehän elämme tämmöisessä sotapropagandan aikakautta nyt viimeistään sitten vuodesta 14. Se täytyy aina ottaa huomioon. Kyllä varmaan moni on pannut merkille, että kun lukee valtamediaa esimerkiksi Ukrainan sodasta, niin siinä koko ajan vähätellään Ukrainan tappiota ja annetaan ymmärtää, että Venäjä on aivan heikko ja aivan surkea. Ja näinhän tehdään aina sota-aikana, ei tappioista omista. Muistan isä kertoi joskus ihmetelleensä, kun lehdessä sota-aikana oli sitten hirveästi kuonin ilmoituksia, että mistäs tämmöinen suma. Sitä ei kerrottu, mutta silloin tämä joku laiva, ilmarine tai mikä se oli uponnut, ei sitä kerrottu silloin aikalaisille heti, että se olisi synkentänyt tietenkin niitä mielialoja. Niin ei ymmärretä lukea näitä uutisia sillä tavalla, että se nyt on ehkä perusteltua tietenkin sota-aikana tämmöinen tietynlainen sensuuri. Ja, mutta eihän se nyt näin kuitenkaan taitte olla, vaan se Venäjä voi olla hyvinkin vahva vielä loppupeleissä. Ja tästähän mä oon aikaisemmin puhunut tästä supon roolista, että sen supon rooli on juuri suojella valtaa pitäviä. Se ei suojele kansaa, vaan pikemminkin suorastaan vainoaa yksilöitä, jotka puhutun ja kirjoitetun sanan voimalla oppositiossa, siis aidossa oppositiossa, yrittävät vaikuttaa asioihin. Oppositiota ei suvaita, koska sillä on väärä arvopohja. Joo. Nythän tämä PVL kiellettiin ensin. Nyt ollaan kieltämässä jotakin tämmöisiä kai avoimesti rikollisia järjestöjä. Siis tässä järjestyksessä, kun PVL hän ei, se ei ylittänyt sitä
Suomen kansan keskimääräistä rikollisuutta, mikä siis tämän järjestön tämmöinen varsinainen kriminaalirikollisuus, kuiten se kiellettiin ja syynähän ei ollut nämä teot, vaan puheet, että heillä oli väärät mielipiteet ja se on vielä paljon tärkeämpää tosiaan, että ihan ensimmäisenä kielletään ne väärät mielipiteet, sitten myöhemmin voidaan näitä varsinaisia rikollisjärjestöjä alkaa kieltää, että näin on syntynyt tämä epämääräinen käsite, siis äärioikeiston käsite, että mitä se nyt oikein tarkoittaa. Äärioikeistoon niputetaan kaikki semmoiset, siis koko oppositio. Siis en tarkoita parlamentaarista oppositioa, vaan tätä oikeaa oppositio, joka on eri mieltä, että nämä ajatukset on vaarallisia, on ajatusrikoksia ja ne on paljon vaarallisempia kuin tämmöiset yksityiset. Jos joku nyt jossain vaikka tappaa jonkun tai muuta, niin näin asiat nähdään. Tämä PVL:n kieltäminen on yksi osa sitä, yksi askel siihen suuntaan, että tosiaan tämä oppositio tullaan täydellisesti kukistamaan, tukahduttamaan. Niin tosiaan mä jossa puhuin tästä, että kuka tieteestä, niin kuin tämä vakkuri on oikein todennut, on tullut politiikan jatke, että professoriksi nimitetään faktantarkistaja, joka tieteen auktoriteetilla pääsee ajamaan tiettyä agendaa. Joka uskaltaa nousta faktantarkistaja vastaan, syyllistyy siis tiedevastaisuuteen ja sehän on aivan kamalaa. Siis tämäkin pitää nähdä tämän tilanteen ja sota, osana tätä sotapropagandaa, että kansakunnan kaapin päälle on nostettu tämmöisiä hahmoja, faktantarkistajia ja muita huipputoimittajia, jotka saavat valtavasti näkyvyyttä ja merkitystä. Ja joo. Niin no joo, tämä on tätä vanhaa juttua, vanhaa virttä. Tämä perinteinen länsimäinen demokratia saattaisi toimia vain kohtuullisen kokoisissa kansallisvaltioissa, joissa väki vaihtuu hitaasti, lähinnä vain syntymän ja kuoleman kautta. Meneillään oleva väestönvaihto liittyy tähän länsimaisen demokratian romuttamisprojektiin. Väestöä pyritään aluksi vaihtamaan kautta sekoittamaan verettömästi tämmöisillä Pepanteen mainoksilla ja muilla. Sotaa ei tarvitse julistaa, kun kansa saadaan hyväksymään porttien avaaminen mukaan humanitaarisin perustein enimmäkseen miehille, vihreille tai ruskeille, jotka eivät ole mitenkään erityisen vainottuja tai vähäosaisia. Puhutaan hybridivaikuttamisesta. Suomeen hybridivaikutetaan nyt toisaalta lännestä, toisaalta idästä. Toistaiseksi merkittävin lännen kautta Naton väestönvaihtoon eli kansallisvaltion romuttamiseen suuntautunut hybridivaikuttamisen yritys olivat syksyllä 2015 Haaparantaan Suomen rajalle toimitetut noin 35 000 lähi-itäläistä. Vastaavaa hybridivaikuttamista idästä ei vielä ole tapahtunut, mutta on odotettavissa, että se moninkertaisesti tulee ylittämään tuon toistaiseksi lähinnä vain lännestä tapahtuneen hybridivaikuttamisen ja tuhoamaan loputkin siitä, mitä vielä on jäljellä Suomi-nimisestä kansallisvaltiosta. Siis tämän takia olisi vaan kannattanut pysyä vielä niin kauan kuin se on mahdollista. Ehkä olisi saatu vähän jatkoaikaa tällä Kekkosen Paasikiven linjalla, että Venäjä ei olisi sitten ottanut käyttöön tätä asetta. Se Putinhan on kiitettävästi pitänyt nämä turvapaikanhakijat siellä pikkusen pääsi lorahtamaan, kuinka järjestettyä se oli. No ehkä se oli jonkinlainen varoitus Putinilta, että näitä voi tulla sitten 10-100-kertainen määrä, jos te nyt sitten olette noin kerta kaikkiaan puolueellisia, ettekä jatka sillä puolueettomuuslinjalla. Mutta
mutta aina nyt Putinia nostetaan tässä ja Venäjä, että kauheata, kun ne päästi ne pari tuhatta sieltä, että kyllä on törkeetä. Ja tätä mä en ollenkaan ymmärrä, että kun eihän se olisi, eikä Venäjän velvollisuus ole sitä rajaa, pitää ihmisiä vankina siellä. Eikö se kuulu tähän länsimaiseen vapauteen, että ihminen pääsee lähteä maasta. Se on sitten sen maan asia ratkaista, että päästetäänkö, minkä ollaan tulossa vai ei. Ja Suomi valvokoon omia rajojaan niin idässä kuin lännessä, mutta lännessähän suorastaan tosiaan autetaan ihmisiä. Se oli hyvin järjestetty nimenomaan, se ei ollut mikään luonnonilmiö, vaan järjestetty hybridioperaatio tämä, että Haaparantaan tuettiin näitä turvapaikanhakijamiehiä. Siis tätä diktatuuria, mihin me ollaan menossa, missä me ollaan yhä syvemmälle, sitä luonnettiin myös tämmöinen suuri palkkahaitari, että sehän on oikeastaan korruptiota, että siis on aivan poskettoman hyvin palkattuja virkoja, siis tämmöisiä oikeastaan suojatyöpaikkoja, joilla palkitaan sitten tämmöiset sopeutujat, joilla on oikeat asenteet ja niin kun mä olen kuullut, että yliopistoissakin tenteistä pääsee läpi kuvasta oikein erilaisiin asennetiedusteluihin, että tämä on just uhka näille demokratialle, nämä kaikki nämä maisterimassat, että kun sehän on sellainen optio tavallaan, jos ihmisellä on joku vaikka ylempi korkeakoulututkinto, että hän on sitten paalupaikalla, että sieltä valitaan sitten tämmöisiin huippuvirkoihin, mistä maksetaan ihan poskettomia palkkoja, niin jos vaan on oikeat asenteet ja kiusaus on aika suuri sitten olla oikeata mieltä, ja se on mielestäni korruptiota. Kun tällä tavalla maisteri sitten myy sielunsa. Vain diktatuuri kautta poliisivaltio voi pitää koossa sekarotuista kansaa. Tämänkin mä oon sanonut jo ennen, että kun ei ole mitään yhteistä, luodaan yhteenkuuluvuutta sotilasparaateilla ja valloitussodilla. Vaikka yksilöllä diktatuurissa ei ole mitään merkitystä, on kuitenkin hienoa olla suuremman kokonaisuuden osa. Siis tällä tavalla sitä myydään kansalle, että eikö se ole hienoa. Te kuulutte suureen vaikkapa Venäjän kansaan tai olet amerikkalainen ja Suomikin haluaa liittyä nyt tämmöiseen siis Amerikkaan ja olla osa suurempaa kokonaisuutta samalla kun se yksilön merkitys mitätöityy täysin, mutta jää tää tämmöinen tsemppaamisen mahdollisuus, että hei, me ollaan hyviä. Vähän niin kuin tässä, miten kansa suhtautuu tähän jääkiekkoon, että kansahan ei silloin mitään voita, kun Suomi voittaa, mutta kuitenkin siinä elää hengessä mukana ja saa siitä jotakin kiksejä. Joo. Siis meillähän kokonaan vaietaan tästä vasemmiston terrorista, joka on siis tämmöistä kriminaaliterroria, eikä mitään oppositiomielipiteitä, vaan vasemmistohan tukee tätä globalistien agendaa ja sen takia vasemmisto saa olla rauhassa ja näitä rikoksiakin, varsinaisia rikoksiakin katsotaan sormien välitse. Joo, niin täällä on vielä tämmöinen ikuisuuskysymys, että edustiko esimerkiksi Helvi Sipilä, josta aikoinaan oltiin niin ylpeitä, Suomea
YK:ssa vai YK:ta Suomessa? Siis näin voidaan kysyä kaikista näistä maailman suomalaisista maailman tähdistä, että edustiko Kata Kärkkäinen Playboy-lehdessä Suomea vai Playboyta Suomessa? Ja suomalaiset on tämmöisestäkin menestyksestä hirveän ylpeitä. Mä tutustuin tämmöiseen etelävaltiolaiseen amerikkalaiseen matkoillani kerran, ja hän puhui tästä ilmiöstä, että kun sieltä etelästä joku tyttö oli päässyt sitten Playboy-lehteen, niin sitä hän halveksittiin, että näillä oli jotakin ylpeyttä ja itsetuntoa, toisin kuin suomalaisilla näillä, kai sitten USA:n etelävaltiolaisilla, että pitivät sitten aivan tietenkin oman väkensä pettäneenä hutsuna tällaista tyttöä. Ja puhutaan sitä mainehaitasta, että kenelle siitä nyt sitten on vahinko, että onko sitä Suomen kansalle vahinkoa vai vain näille uraohjuksille, että pitääkö meidän alistua tälle arvopohjalle vain jotta Sanna Marinille järjestyisi ulkovaliokunnan huippuvirka, ja jotkut sitten hurraa, että hyvä Suomi, Sanna, meidän Sanna on nyt siellä. No joo, olisiko tuossa nyt taas vähäksi aikaa en tiedä, koska tulee, voihan olla, että tulee taas videoita, kun mä näitä muita kiireitä niin ehdin. Kiitos, kun katsoitte.